Teidät tunnetaan Salkkarissa Sivisten perheenä, niin onko teissä jotain samaa kuin teidän omissa roolihahmoissa? Muistatteko te niin ihmisenä perhettä keskenään, kun te olette niin paljon tekemistä toistenne kanssa? Ihan varmasti. Eikö näin olekin? Kyllä. Meillä on Johannan kanssa samana päivänä syntymäpäivät muun muassa, ja niin kuin me niin kuin hyvin usein todetaan, että me ollaan niin kuin tosi samanlaisia. Hyvässä että... ja pahassa. Niin. Onko teillä jotain teidän roolihahmoissa, mikä teitä ärsyttää kaikista eniten? Mua ärsyttää se, että meillä on Sanna-Maijan kanssa sama leuka. Ei kun otsa. Niin paha. Otsa. Mikä no. Kyllä mua välillä ärsyttää Helinne semmonen tietty semmonen ehdottomuus. Mulla on no, sama juttu, koska mehän isä ja tytär, niin Lasse. Lassessa. Ai Lassessa. Mä luulin Lassessa. Niin, se on kans ehdoton kaveri. Se on tosi ehdoton mun mielestä. Sillain tosi. No se pikkasen aggressiivinenkin aikaa jo. Miten no mä siis Lassehan lyö kaikkea, mikä se saa kiinni, niin se suurin piirtein vetäisi. Miten toi, miten te, okei, okay, te ette saa vielä paljastaa, miten tuossa tulee käymään tuonne 2000 jakson jälkeen, mutta nähdäänkö vielä Lasse ihan silleen sellien toisellakin puolella, ettei vai joutuuko Lasse telkeen taa? Toi on tosi hyvä kysymys. Mä halusin sanoa, että on tosi hyvä kysymys. Mutta en mä saa kertoa siitä. Mutta hyvä kysymys, tosi hyvä kysymys. Miten paljon ihmiset tunnistaa teitä tuolla kaupungilla? Ihan päivittäin. Jatkuvasti. Tosi, kyllä. Ihan tarpeeksi. No joo, ihan tarpeeksi on aika hyvä vastaus. Alkaako se vähän ärsyttää jossain vaiheessa? No kyllä se tietysti aikaa jo, koska aina ei ole niitä parhaita päiviä, että haluaisi ylipäätään niin kuin kauheasti olla sosiaalinen kenellekään, mutta kaikkeen tottuu ja on se välillä kivaakin. Kassajonot on pahimpia. Joo, Prisma ja lapsi, huutavat lapset ja Prisma ja perjantai-ilta, niin ne on aika haastavia. miten te pystytte teidän normaalia asioita hoitamaan, jos Prisma ja Sittarit ja muut paikat on vähän semmoiset huonot mestat? Pakkohan ne on kuitenkin hoitaa. Siis on meilläkin oikeus elää. Ei uskois. Ei uskois. Kyllä on. Mut kyllä Salkkaritäidilläkin on oikeus elää. Mitäs läksit? Niin sehän on se, mitä ihmiset yleensä aina ajattelee. Me ollaan kuitenkin näyttelijöitä, että on joku rooli. Onhan tässä minä näytellyt myös Tsehovissa joskus. Eikä kukaan huudellut missään. Eikä kukaan, niin, ei. Se on just niin. Ei. Mitä se tuntuu, että teitä katsoo päivittäin about 1 000 000 ihmistä? Onhan se aika hurjaa, kun ajattelee. Niin, ja se tuntuu ihan niin kuin palkkapussia ajatellen tosi hyvältä. Koska jos ei katsoisi, niin voisi käydä huonosti. Meinaaks me saadaan 1 000 000? Ei me saada niin paljon. Katsoja, niin. No ei. Mitä muuta te ehditte tehdä muuta kuin Salkkareita? Mä rakensin taloon 4,5 vuotta. Et se oli niinku se mun toinen homma. En mä sit muuta ehtinyt tehdä. Nukkua, syödä. Siinä. Niin no, mä nyt varmaan kerkeen urheilemaan ja pitää itsestäni huolta niin kuin tämän lisäksi. Ja joskus jopa näkemään jotain kavereitakin, mutta kyllä täytyy sanoa, että vähän on tuo sosiaalinen elämä kärsinyt. Ei ole aikaa eikä aina kuvauspäivän jälkeenkään välttämättä jaksa yksinkertaisesti lähteä moikkailemaan kavereita, mutta tietysti yrittää kovasti. No, miten mä nyt sanoisin, lähinnä pitää perheen kasassa, että se on se ainut, mitä yrittää ehtiä, että ei sitä paljon ylimääräistä aikaa jää. Että mäkin Porvoosta käyn ja matkoihin menee aina sitten semmoinen pari tuntia kuitenkin, että mutta se on elämää, elämänmakuista elämää tällä hetkellä ja sitä täytyy vaan hyväksyä. Mikä on ollut teidän mielestä teidän tässä sadassa teidän perheiden kaikista merkittävin asia, mitä koko ohjelman aikana on tapahtunut? Annikan kuolema. Mä mielisin sanoa ne yhteiset ruokahetken, jotka on kyllä vähentynyt, koska me syödään aika kiitettävästi rekvisiittaruokaa. Niin meillä on vähän ne ruokakeskustelut, on vähän niin kuin niitä on minimoitu. Vaikea keskustella, kun suutena ruokaa. Mutta ne oli ihania, ne tavallaan muistaa silloin, kun oli kaikki lapset. Tämä oli vielä just Katri ja Annikakin, että ne kun me ja kaikkien poikaystävät saman pöydän ääressä, niin ne oli aika nautittavia. Kyllä. Siis tämä on hieno perhe. Tämä on edelleen hieno perhe. Meillähän on Jiri tuolla, joka kuuluu perheeseen.
tämä on hieno perhe. Ei mitään, mahtavaa syksyn jatkoa teille. Kiitos samoin. Kiitos. Vitsi, me oltiin ihan asiallisia taas. Ai, mihin tää tuli?